Moikka! Mä keräsin tänään tämän verran vadelmia tästä pihapiiristä. Noissa pusikoissa on vielä jonkin verran marjaa, mutta tuntuu, että nyt siellä on enimmäkseen jäljellä ihan ylikypsää tai jo ötököitten syömää vadelmaa, tai sitten osa on sitten vielä vähän raakoja, mutta tämän verran tuli. Ja tässä marjoja kerätessä niin mä ylipäätänsä tai yleisesti mietin marjastamista ja nimenomaan itseäni marjastajana. Ja ajattelin, että jos jaan pari ajatusta sun kanssa, jos tää vaikka kuulostaa ihan tutulta. Mulla on sellainen haavekuva, ideaalikuva itsestäni marjastajana ja sienestäjänä. Ja mä oon useita vuosia aina kuvittelen mielessäni, että nyt tänä vuonna mä sitten meen ja kerään itselleni ihan hirveät varastot. Ja mä jossain kohtaa hankin itselleni ihan sellaisen ylimääräisen pakastimenkin, mitä mä ajattelin, että tää on nyt marjoja ja sieniä varten, että nyt tää homma lähtee käyntiin. Mutta sitten aika vaan kuluu, tulee syksy, sitten mä käyn ehkä kaksi kertaa jossain mettässä, kerään sieniä, kerään mustikoita. Ja sitten yhtäkkiä syksy on jo ohi ja marjat on jo kerätty ja mun pakkasessa on ehkä joku 1 tai 2 säällittävää rasiaa, jotain marjaa tallella. Eli mä haluaisin olla semmonen HC-marjastaja, joka kerää itsellensä koko talveksi kaikki marjat ja osaisin tehdä hilloa ja kaikkea muitakin juttuja, mitä ikinä sitten keksiikään. Ja sitä kautta lisätä sitä omavaraisuutta, mutta se todellisuus ei ihan ole kohdannut tämän mun haavekuvan kanssa. Ja joka vuosi se on ihan hirveä pettymys. Joka vuosi mä aina mietin sitä, että miksi tämä on niin vaikeeta, kun tämä kuitenkin mua kiinnostaisi, mä haluaisin tätä tehdä, mutta sit sitä kuitenkaan ei tee. Jos olet kokenut samanlaisia ajatuksia, niin kerro mulle, että miten olet ratkaissut tämän dilemman. Koska mä haaveilen myös just siitä esimerkiksi, että jos jossain kohtaa saisi ostettua ihan omakotitalon, sitten voisi siellä pihapiirissä kasvattaa jotain, mutta sitten samaan aikaan mä mietin taas kerran sitä todellisuutta ja mä en edes saa huonekasveja pysymään hengissä, niin mä en sitten tiedä, että mikä se mun onnistumistaso tulee olemaan siinä, että mä jonkun kasvihuoneen perustaisin. Ja sitä kautta tietenkin myös sitten, että pitäisikö olla vaan ihan kohdata totuus silmästä silmään ja sitten vaan todeta, että musta ei tule tällaista megamarjastajaa ainakaan vielä. Että mä oon vaan tämmönen harrastelija. Mä oon tämmönen viikonloppumarjastaja. Tai siis en edes joka viikko, mä oon tämmönen kertavuoteen marjastaja. Ehkä se on sitten semmonen oikeanlainen termi tähän väliin. Näitä marjoja kuitenkin siis tälleen, totta kai kun tätä nyt tässä tekee ehkä maksimissaan tunnin, jos sitäkään, niin onhan tää silleen ihan kivaa puuhaa ja saa olla ulkona ja samalla sitten syödä näitä, napostella siinä keräilylomassa ja sitten näistä voi myöhemmin tehdä jotain herkullista. Nytkin esimerkiksi Kuutisissa on ihan hirveästi juttua, kun on hyvä marjavuosi, on hyvät sadot metsässä ja ihmiset keräilee vaikka jotain mustikkaakin monta ämpärillistä päivässä, niin sitten mä vaan mietin, että nämä on kyllä ihan jotain ylijumalia nämä tyypit, että jos mä lähtisin keräämään jonkun ämpärillisin marja, onhan siinä siis totta kai se, että heillä on kunnon välineet ja he tietää mitä he tekee, niillä on hienot tekniikat, mutta sitten kun itse lähtisi sinne kökkimään marjamättäälle, niin sais varmaan jonkun noidannuolen selkää ja sitten se olisi sitten siinä se homma. Olisi kyllä tosi kivaa. Esimerkiksi vaikka, että jos joskus olisi mahdollista tosi semmoinen ihan maakellari, niin olisi se ihan kiva, että siellä hyllyllä olisi myös jotain ihan itse kerättyjä tuotteita. Ja se maakellari olisi ihan käytössä. Mutta tähän saakka nyt tämä mun keräily on ollut tämän tasosta. Eli mä olen nyt tänä vuonna, nämä on siis nyt pihapiiristä, ei omasta, sukulaisten pihapiiristä. Ja sukulaisilta mä olen saanut myös kerättyä 3 litraa musta herukkaa, musta viinimarjaa. Onko se musta viinimarja? Kyllä. Ja punaviinimarjoja kanssa, toiset 3 litraa.
Ja niidenkin suhteen on ollut ihan hirveän hyvä sato, että siis mähän voisin mennä ja kerätä sieltä niinku useamman ämpärillisen niitä marjoja, mutta mulla on myös se ongelmana, että mulla on edelleenkin vielä viime vuoden marjoja pakkasessa. Kun mä en ole saanut niitä syötyä, niin nyt sinne tulee tätä uutta marjaa ja mun pitää kehitellä ihan joku kirjanpito sinne, että mä sit syön niitä oikeassa järjestyksessä. Eli tavallaan tääkin on nyt vähän mälsää, että tässä sitten samalla paljastuu se, että mähän en sitten ihan niin paljon niitä marjoja edes syö, että ne menisi tuossa vuoden aikana, koska mä aina välillä aloitan jonkun turkkilaisesta jogurtista tehdyn smoothien syömistä ja sitten se aina jää ja sitten ne marjatkin unohtuu. Mutta sitten vaan aina, että ehkä ensi vuonna minä taas yritän ja ehkä sitten onnistun. Mut joo, ensi viikolla mä lähden mökille ja siellä pitäisi vielä sitten kerätä mustikkaa. Sitä saattaa ehkä tulla nyt vähän enemmän kuin tää yksi rasiallinen toivottavasti, niin sit on tämän vuoden marjakeräilyt sitten pulkassa.